Raamattu kertoo hämmästyttävän vähän Jeesuksen lapsuudesta. Kaiken lisäksi tämäkin vähäinen määrä on eräänlainen hämminki. Joosef ja Maria kadottavat nuoren poikansa useiden päivien ajaksi. Kun he viimein löytävät Jeesuksen, hän juttelee hurskaiden opettajien kanssa kuin muina miehinä Herran temppelissä. Silloin vanhemmat ilmaisevat huolensa kriittiseen sävyyn, mutta Jeesus vastaa erikoisella tavalla. Mitä te minua etsitte? Ettekö tienneet, että minun pitää niissä oleman, missä minun isäni ovat? Tämän on täytynyt olla aivan poikkeuksellista nuorelle pojalle jo tuolloin. Jeesuksella on syvä rakkaus Jumalan huoneeseen. Tämä pieni episodi ennakoi Jeesuksen tulevaa tehtävää. Jeesus Kristus antaa itsensä, jotta Herran temppelissä Voisi aina kaikua armon ja totuuden sanom.